No niin, hyvää päivää kaikille ja tervetuloa tähän Zoomiin. Otetaan vähän häiriötekijät pois. Tervetuloa kuuntelemaan mielenkiintoista asiaa terveydestä ja nimenomaan lasten terveydestä. Me tulee olemaan tosi mielenkiintoinen puolituntinen. Ja mun on ilo toivottaa tervetulleeksi kaikki tietysti, jotka osallistuu tähän Zoomiin, mutta myös sitten meidän illan varsinainen tähti, joka pääsee kohta estraadille. Mun nimi on siis Rekola Manu ja toiminut Sinsinon partnerina tässä jo toistakymmentä vuotta. Ja mä en ole tänään äänessä, mä olen vaan tässä toivottamassa kaikki linjoille tervetulleiksi. Mutta olen tämän henkilön tuntenut nyt, en tiedä kuinka monta vuotta. Hän voi ehkä itse kertoa sitten, mutta näyttää monta sormea, onko likemmäs 10, niin ollut paljon huikeita yhteisiä hetkiä ja on ollut ilo niin kuin tutustua ja tähän henkilöön, mutta ennen kaikkea hänen tietotaitoon. Ja sitten siihen, että kuinka isolla sydämellä vie tätä kaikkea terveys- ja ravintoasiaa eteenpäin. Jo paljon, paljon, paljon ennen kuin Sinsino on edes perustettu, tai hän on tutustunut Sinsinoon, vaan oikeastaan koko ikänsä tehnyt näitä asioita parissa töitä. Eli vahvalla sydämellä. Ja tänään on aiheena lasten ravitsemus. Ja sitten käydään vähän läpi meidän Sinsinon uusinta tuodetta myös lapsille. Mutta sen pidemmittä puheitta, niin mä jään tänne tekemään muistiinpanoja taustalle ja odotetaan tähän estraadille hyvä ystäväni. Sinsin on itsenäinen partneri ja miksi häntä voisi kutsua jonkinlainen maailmanparantaja. Tervetuloa Aila Pio. Kiitos Manu. Paljon kiitoksia ja mahtavasti tervetuloa minunkin puolesta. Tänään siis sukelletaan vähän syvemmälle lasten ravitsemukseen. Minä kerron taustoista, nykyhetkestä ja ratkaisusta. Sulla on muuten aika hienot rekvisiitat Aila siellä, että sä oot oikeasti pistänyt pöydän koreaksi niin sanotusti. Joo, tässä kohta testataan kuulijoita. Miten me syödään ja miten meidän lapset syö. Tiesitkö muuten, hei, että 4-vuotiaista lapsista 2/5 syö jonkun verran marjoja, hedelmiä ja kasviksia päivittäin. Joka 4. poika ja joka 5. tyttö on ylipainoinen tai lihava. Ja lihavuushan lisää merkittävästi riskiä monille vakaville sairauksille. No, mulla on 4-vuotias tytär itselläni, että tämä on aika mielenkiintoista ja ajankohtaista asiaa. Että, mielenkiinnolla odotan, mitä kerrot, ja ei muuta kuin jatko vaan. Mä lupaan olla häiritsemättä, ellei muuta jotain todella tärkeää akuuttia kysymystä. Ja sitten tähän liittyen, niin pistäkää tuonne chattiin kysymyksiä tosiaan, niin jos meillä ei aikaa, niin Aila voi ehkä niihin vastailla sitten pikkasen, mutta siellä on semmoinenkin mahdollisuus. Mutta joo, Aila, anna mennä vaan. No niin, minä jatkan. Hyvä. Ja ajatelkaa, noin 40% 5-vuotiaista on reikiä hampaissa. Usein sairaalaan tulee lasten nukutushammashoitoon 150 lähetettä, uutta lähetettä joka kuukausi. Ja miettikää vähän sitä lasten kärsimystä, kun joutuu odottamaan hampaiden hoitoon. Eli sehän vaikuttaa silloin ravitsemukseen ja se vaikuttaa lapsen psyykkeeseen. Kärsimys on aikamoinen ja tiedetään, että tämä altistaa muille sairauksille myös sillä hetkellä, kun hampaissa on reikiä ja ne on hoitamattomina, mutta myös tulevaisuudessa, eli myöhemmällä iällä. Suomalaisilla lapsilla noin 30%
on liian vähäinen jodinsaanti WHO:n kriteereiden mukaan. Meidän lapset, ne käy joka kuitenkin ne pääsee käyvät neuvolan kontrolleissa, tarkastuksissa jo heti syntymästään alkaen. Ja neuvolatyössähän punaisena lankana on kaventaa perheiden välisiä terveyseroja. Ja jokainen, joka on lapsellinen tai muistaa omasta nuoruudestaan, lapsuudestaan, niin siellä tehdään erilaisia mittauksia. Mitataan pituutta, katsotaan pään ympärystä, tsekataan painoa ja verrataan sitä myös sitten edellisiin mittauksiin. Kysymyksessähän on tämmöinen fyysisen, psyykkisen ja sosiaalisen kasvun kehityksen seuranta. Ja on toki paljon muutakin. Ja nyt kun lapsi menee kouluun, niin kaiken tämän lisäksi siellä kartoitetaan lapsen terveystottumuksia. Eli nyt ei olekaan enää vanhemmat mukana eikä ohjaamassa ja ei ole tietämässä myöskään sitä, että mitä se lapsi kertoo siellä kouluterveyden hoitajalle. Mutta siellä nimenomaan tsekataan niitä terveystottumuksia ja annetaan terveysohjausta ja erityisesti ravitsemuksesta. Eli lapsi on tavallaan kontrollin alla aikuisuuteen asti. Ja siellä hoidetaan tietysti kokonaisvaltaista terveyttä ja huomioidaan tämä terveyden kehitys. Aikoinaan, kun minä olen opiskellut terveydenhuoltoa, niin silloin korostettiin ruoka olkoon lääkkeesi. Ja tässä merkittävä terveyteen vaikuttava tekijä oli terveellisten ruokavalintojen ja niiden vaikutus meidän fyysiseen, psyykkiseen ja emotionaaliseen hyvinvointiin. Eikö kuulosta muuten tosi hyvälle? Joku, mikä on jäänyt mieleen siitä terveydenhoitajan työstä, kun lapsi oli 6-vuotias, ja 7-vuotiaana aloitetaan koulunkäynti, niin aloitettiin tsemppaamaan häntä. Ja 2 tärkeää asiaa, mitä korostettiin, kun tsempattiin, valmennettiin lasta. Se, että lapsen tulee hallita kengänauhojen solmiminen ja toinen perunan kuoreminen. No miten tämä liittyy ravitsemukseen? Kengänauhojen solmiminen vaikuttaa tietenkin meidän hienomotoriikkaan. Ja siellä koulussa oli vielä aikoinaan perunoita, joita oikeasti jouduttiin kuoremaan. Eli tällaisiin asioihin on aikoinaan keskitytty lapsen kohdalla. Otetaan semmoinen pikkukertaus meille aikuisille. Miten meitä suositellaan syömään? Minkälainen ruoka ylläpitää meidän terveyttä? Meidän pitäisi saada päivittäin runsaasti erilaisia värejä, eli niitä äsken mainittuja marjoja, hedelmiä ja kasviksia. Ja mihin myös sitten näitä tarvitaan? Solu on elimistön perusyksikkö. Ja solu tarvitsee polttoainetta, se on moottori. Se tarvii joka päivä kasvuun, kehitykseen ja toimintaa polttoainetta. Ja tätä kautta me solut on koko ajan energisiä. Ja totta kai, kun se lapsen ravitsemus on oikeanlainen, niin se lapsikin on sopivassa määrin energinen. Ja silloinhan se, kun se solu pysyy ajokuntoisena, niin lapsikin pysyy ajokuntoisena. Eli ei ole mitään häiriötiloja. Kaikki on A ja O. No häiriöitä, toimintakyky säilyy. Mutta jos jostakin syystä tulee epätasapainoa, tulee vääjäämättä
että terveysongelmia. Hitaasti, huomaamatta, mutta varmasti. Eli nyt minä puhuin siis siitä solutason toiminnasta. Eli meillähän on tietoa hyvin runsaasti, ja toi neuvolatoiminta kuulosti tosi hyvälle, mutta silti meillä on terveyshaasteita. Lasten terveyshaasteet lisääntyy, ja tämä haastevuori kasvaa entisestään. Meidän lapset on tänä päivänä riskivyöhykkeessä. Miksi maailmassa lihavuusepidemia laajenee? Miksi jo lapset lihovat? Siis syövät energiaa. Ja energia kyllä muuten imeytyy, mutta ikävä kyllä se varastoutuu. Ja se muuttuu rasvaksi siellä meidän kropassa. Minkä takia nuorten lihavuus on räjähtänyt käsiin myös Suomessa? Se on kolminkertaistunut tällä hetkellä. Minulla on tässä parsakaalia, näette, noin 300 grammaa. 100 grammaa parsakaalia on 35 kaloria. Voisiko olla mahdollista, että tämä parsakaali lihottaa? 35 kaloria. Ei sen pitäisi lihottaa, eikä se lihota. Mutta tässä on vastaus. Meidän nykyruoka, kun sen piti olla sitä marjaa, hedelmää ja kasvista, niin mitä se sitten tänä päivänä onkaan? Se on ihan erilaista. Eli se on voimakkaasti sanottuna roskaa. Sisältää runsaasti energiaa, sokereita, suoloja, tyydyttyneitä, huonolaatuisia rasvoja. Ja mitä tästä, minkälainen yhteenveto voidaan tästä tehdä? Meillä on tällä hetkellä suolatut, sokeroidut ja väärillä, huonolaatuisilla rasvoilla rasvatut lapset. Mutta kun tämän ruuan suutuntuma on vastustamaton, niin jopa aikuiset sortuvat tähän. Mutta hei, tämä on sallittua ruokaa. Tätä saa myyä, täysin sallittua. Mut mitä tilastokeskus sanoo, tai mitä meidän suositukset sanovat? Ensinnäkin tilastokeskus kertoo sitä, että me käytetään noin 28 kiloa sokeria, lisättyä sokeria vuosittain. Suositukset sanovat, että lisätyn sokerin saanti olisi korkeintaan 10% koko energiansaannista. Ja se tarkoittaa meidän lasten kohdalla sitä, että se on noin 8,5–9 sokeripalaa päivässä. WHO-suositus on kuitenkin alle 5% päivässä paremman terveyshyödyn saavuttamiseksi. Me kävin joku hetki sitten kaupassa ja meidän nuoriso soitti, että tuo jotain hyvää, nopeasti pitää saada jotain hyvää, tuo vaikka Karjalan piirakoita. No minä menin siellä kaupassa, oli pilvin pimein niitä Karjalan piirakoita. Ja kaksi täysin samanlaista piirakkaa, mutta eri hintasta. Ja kysyin myyjältä, että mitä eroa näissä piirakoissa on. Niin myyjä hymyillen vastasi, että tässä on rasvaa ja lisättyä sokeria. Ja toinen on rasvaa, mutta ei sokeria. Mutta tiedäthän siihen, että tämä sokerilla ja rasvalla höystetty on paljon parempi. No arvaatte, kumman otin. Otin sen terveemmän vaihtoehdon ja ajattelin, että ostan sitten jotain hyvää
maukasta juustoa siihen päälle. Ihan täysin meni, uppos meidän nuorisolle. No sitten jos ajatellaan, että mitä muuta siellä kaikkea sellaista on, mitä me ei huomata, eli kun siellä on lisätty sokeri pilvin pimein, niin meidän leivät, lukekaahan, tunnettuja leipiä, kun katsotte oikein tarkkaa, niin mitä se leipä saattaa sisältää? No, kuinkas muutenkaan kuin sokeria? Ruismallasta, sokerisiirappia. Ja entä sitten, jos siellä lukeekin, niin kuin nykyään on trendinä aika monessa kohtaa, että ei lisättyä sokeria. Että jos tällainen maininta on, niin lukekaa ihmeessä tarkemmin koko tuoteselostus. Jos siellä lukee esimerkiksi, että viinirypälemehu, niin sehän on ihan sama asia kuin lisättyä sokeria. Mutta tässä kohtaa minä sanoisin, että meitä huijataan. Tämä on ansa, johon moni sortuu tänä päivänä. Ja jos se tuo parsakaali, se 100 grammaa on sen 35 kaloria, noin 4 sokeripalaa, niin tsekatkaapas tosta juomat, jotka on monien teinien herkkuja. Niin paljon siellä on niitä sokeripaloja. Pillimehu ylittää jo sen päivittäisen lisätyn sokerin saannin. Ja pillimehuhan on semmoinen, mikä lapset useasti saa sieltä kaupasta mukaansa ja juo pillimehuja. Ja tämä ei muuten koske sit pelkästään niitä, jotka ovat nyt ylipainoisia. Se voi koskea myös lapsia, jotka ovat hoikkia. Mutta nämä lapset on yleensä hyvin aktiivisia. Esimerkiksi nuoret urheilijat, jotka ovat hyvin aktiivisia, käyvät vaikka pelimatkoilla, niin siellähän on hyvin tavallista se, että tätä prosessoitua ruokaa syödään ja reippaasti. Ja kun sitten jossakin vaiheessa aikuisuuden kynnyksellä alkaa harrastukset vähenemään, niin nuori alkaakin lihoamaan. Näitä nuoria minulla on tällä hetkellä monia, jotka ovat itsensä kanssa, voi sanoa jopa, että sekaisin, voivat ymmärrä siitä, että miksi he lihoavat. Mutta vaikka se Coca-Colan juominen tai energiajuomien juominen päivittäin, niin sieltä tulee pienestä purkista 11 palaa sokeria. Ja ajatelkaa, mitä muuta. Parit leivät, missä on sitä mallassokeria, ruismallasta, sokerisiirappia ja niin poispäin. Niin hyvin herkästi tulee sokeria moninkertainen määrä. Ja ihan varmasti jossakin vaiheessa niitä vaaranmerkkiä, punaisia lippuja alkaa näkymään polulla. Eli ollaan tällaisella harmaalla alueella. Ja toiset lapset on siellä harmaalla alueella ihan pienestä pitäen, sieltä ihan 1,5-vuotiaasta alkaen, jopa 1-vuotiaasta alkaen, toiset hieman myöhemmin. Mutta mitä pitempään on oltu tällaisella alueella, niin sen haasteellisempaa tulevaisuus on. Koska nyt kun siellä on niitä erilaisia vaaramerkkejä, niin lapsi alkaa käyttäytymään hieman eri tavalla. Soluilla on koko ajan nälkä. Solut huutaa, pitäisi saada ravintoa. Lapsen pää sanoo, minulla on nälkä. Minulla tekee mieli jotain hyvää. Mutta jos se koskaan kuuluu, onko kenenkään lapsi sanonut, että tekee mieli jotain hyvää? Ja tällä tavalla, kun tämä menee tämä rasva-aineenvaihdunta ja sokeriaineenvaihdunta sekaisin. Ja jos nyt juodaan vielä niitä sokerijuomia, niin mitä sille verensokerille tapahtuu? Sehän alkaa heittelemään.
Eli sokerijuomat imeytyvät välittömästi verenkiertoon ja verensokerit alkaa nousemaan. Vesi on juomista kaikista tärkein ja meidän lapset pitää opettaa siihen, että muita juomia ei tarvita. Nyt jos vielä tsekataan vähän tuota kolmioa, niin te näette, että siellä kolmiossa on myös se peruna. Ikävä kyllä se peruna on kuoritussa muodossa tällä hetkellä, kun se on tuolla alhaalla. On sipsit ja säpsit ja mitä kaikkea siellä tarjotaankaan. Perunasta, mutta kuorista ei ole tietoakaan. Ja harmikseni myös päiväkodeissa ja kouluissa perunat tulevat. Ne on pakasteina ja valmiiksi kuorittuina. Mie en tiedä tällä hetkellä, kuinka moni 6-vuotias hallitsee perunan kuorimisen taidon. Teillä, jolla on tämän ikäisiä lapsia, niin tsekatkaa. Meillä on 6-vuotias ja hän hallitsee, hän menee kouluun nyt, hän hallitsee perunan kuorimisen taidon, mutta hän sanoi, että missä hän tarvitsee tuommoista. Miksi tätä pitää harjoitella, kun sitä ei missään tarvita sitä taitoa? Näin se ruokailu on muuttunut. Ja niin kuin äsken sanoin, niin tämä kaikki koskee myös normaalipainoisia, mutta tämä ylipainon vaara, se väijyy ihan kaikkia ihmisiä, jos syödään prosessoituja ruokia, ultraprosessoituja ruokia. Ne on siis teollisesti valmistettuja, ne on jalostettuja ruokia. Kenellä se vastuu sitten tässä on? Mie ymmärrän. Mie on ison perheen äiti. Tällä hetkellä meillä on 11 lastenlasta, 9 poikaa, 10. poika on syntymässä pari viikon päästä. Ja mie näen sen kirjon aika tarkkaa, minkälainen tulevaisuus meidän lapsenlapsia odottaa. Ja nyt jos ajatellaan sitten sitä nuoruusikää, murrosikää, niin minkälaisia haasteita näillä lapsilla on? Tyttöjen kuukautiset saattaa jäädä tulematta, kun siellä on jo sitä ylipainoa. Mutta jos on lihavuutta, niin hyvin hyvin todennäköistä on, että kuukautiset jää tulematta. Tai sitten kuukautiskierto on täysin sekaisin. Eli sehän kertoo siitä hormonaalisesta epätasapainosta. Nuorten murrosikäisten poikien rinnat alkaa kasvamaan. Minä kuulin tästä joskus 20 vuotta sitten ensimmäisen kerran. Etelä-Amerikassa tämä oli jo silloin näkyvissä. Ja nyt sanotaan, että ehkä viimeisen 5 vuoden aikana minä olen tavannut näitä nuoria poikia, jonka rintarauhaset alkaa kasvamaan. Ja taas voidaan miettiä sitä, että miten se nuori kasvava poika tai tyttö kokee, miten hän niin kuin elää siinä omassa ropassaan. Ja äsken sanoin, että minä olen ison perheen äiti. Minulla on jonkunlainen käsitys siitä, että mitä on esimerkiksi kiire tai aikatauluttaminen. Miten ruokailu järjestetään ja se, että minkälaisia valintoja siellä kaupassa pitäisi tehdä. Koska mehän päästään paljon helpommalla, kun me mennään sinne kauppaan ja ostetaan ruokaa, joka saadaan nopeasti lautaselle. Me päästään huomattavasti helpommalla. Tämä on aivopesua. Meitä aikuisia aivopestään, huijataan, jotta myös selviydytään helpommalla. Mutta mitä paremmin me hahmotetaan niitä omia ruokailuja koskevia valintoja, sitä helpompi meidän tunnistaa mahdolliset omat pullonkaulat ja ne toistuvat virheet. Ja nythän meidän pitäisikin tehdä silleen, että me ensin
korjataan ne omat toimintatavat ja sen jälkeen ruvetaan aivopesemään meidän lapsia. Me pystytään aivopesemään niitä 7 ikävuoteen asti. Aikuisen pitää olla mallina siinä. Ei se lapsi itse ymmärrä yhtään mitään näistä asioista. Okei, nyt jos se on jäänyt jostakin syystä tekemättä ja itse on tekemässä elintapamuutoksia, niin saattaa törmätä ainakin teinien kohdalla siihen, että eipä onnistukaan niin helposti. Teinihän on siinä iässä, että ainakin meillä 3 nuorinta on syntynyt vuoden välein. Ja näistä 3 yksi oli persoonaltaan semmoinen hyvin, tai on edelleenkin temperamenttinen ja nopea. Ja silloin kun oli nälkä, niin sitä piti olla heti sitä ruokaa. Ja jos jääkaapissa oli kasviksia ja terveellistä ruokaa, niin mitä hän sanoi? Ei täällä ole mitään. Onko tullut koskaan vastaan? Semmoinen tyypillinen, että ei meillä ole mitään syötävää. Ja kaappi on täys ruokaa. No nyt hän on joutunut kohtaamaan sen sitten omissa lapsissaan ja vähän on niin kuin ollut pahoillaan ja pyytänyt jopa anteeksi omaa käytöstään. Mutta hei nuoretkin, sitten lapset voi olla myös ennakkoluuloisia, koska lapset jossakin vaiheessa rupeaa vähän niin kuin seuraamaan myös muiden lasten syömisiä ja siinä kohtaa voi sitten tulla myös se, no no, mien tänä päivänä tätä syö. Tai sitten ollaan vähän semmoisia nirsoja, että jos haisee epämiellyttävälle, niin mien syö. Mutta minä olen itse testannut sitä näiden lastenlasten kanssa, mutta myös omien lasten kanssa, mutta erityisesti lastenlasten kanssa, että meillä on sipuli monelle semmoinen kummajainen. Ei sipulia voi syödä, kun se on hirveän makusta. Mutta sitten kun teet oikein ihanat lihapullat, laatulihasta ja heität sipulit sinne sekaan, niin meillä on ainakin ihan tavallista, että mummolassa on parhaimmat lihapullat. Mutta en tiedä, missä vaiheessa minä kerron heille, että siellä on koko ajan ollut sipulia seassa. Mutta jos lapsi tietää, että siellä on sitä sipulia, niin lihapulla muuttuu pahanmakuiseksi. Ja näissä kohtaa tietysti toistot, toistot, toistot ja pienillä askeleilla eteneminen. Ja tähän on nyt tällä hetkellä herätty myös terveydenhuollossa. Minä olin seminaarissa, jossa keskusteltiin näistä asioista. Ja esimerkiksi nythän veroja kiristetään makeisten osalta, mutta perunalastut, vanukkaat ja murot jää huomioimatta. Ja huomatkaa, sokerille löytyy noin 50 eri yleisesti käytettyä nimitystä. Ruokateollisuus on aina askeleen edellä. Aina. Ja siksi se luontoäidin ruoka. Suosittelen sitä syömään erityisesti. Ja ne herkut siellä, ne prosessoidut herkut, ne on ihan satunnaisia ruokia, mitä voi syödä. Minä olen itse hoitanut lukuisia lapsia ja lukuisia aikuisia. Ja monet nuoret aikuiset, heillä olisi ollut huomattavasti parempi terveys lapsena ja jopa parempi elämä. Oisivat välttyneet monilta antibioottikuureilta, flunssilta, väsymykseltä, jos ne syyt olisi selvitetty jo aikaisemmin. Ja tällainen vajaa ravitsemus, missä ei ole ollut kuituja, välttämättömiä vitamiineja ja yleensäkin välttämättömiä ravinteita, niin se ei ole tuonut heille hyvää, vaan se on tuonut enemmän murheita. Ja minä olen itse kokenut sen niin, että kun kaikilla lapsilla on oikeus siihen omaan potentiaaliseen, geneettiseen, yksilölliseen
terveyteen, niin nämä lapset on jäänyt paitsi siitä. Mutta ajatelkaas, kun meillä on aivoissa muutenkin, meillä on niin kuin kapasiteettia yllin kyllin, niin nämä lapset ei pääse hyödyntämään sitä. Okei. Tässä äsken Manu ihmetteli tätä minun repertuaaria täällä näin. Ja monihan on sitä mieltä, että kyllä meillä syödään terveellisesti. Minä olen ollut 45 vuotta alalla, 7 vuotta Sintsinossa, mutta minullakin on aina säätämistä, koska tiede menee eteenpäin. Ja esimerkiksi nyt just uusimpia tutkimuksia, missä nyt Suomen terveydenhuolto, mihin on kiinnitetty huomiota, mitä hei, ultraprosessoitu ruoka. Nyt se kantautuu meille ja sen ongelmat. Eli tiedetään, että todennäköisesti muistisairaudet johtuvat tästä ultraprosessoidusta ruoasta. Kenties, mutta myöhemmin tiedetään huomattavasti enemmän. Eli meidän pitäisi syödä niitä kasviksia runsaasti. Ja nyt teistä, kun te näette tämän, mitä tässä ruokaa on kaikkea, niin tässä on B-vitamiineja, sieltä löytyy A-vitamiinia, C-vitamiinia, E-vitamiinia, B-vitamiinia, B-vitamiinia, eli tattaria ja herneitä, B-vitamiinia. B-vitamiinia, ja kuka voisi oivaltaa, ymmärtää, että B9-folaatilla on äärettömän suuri merkitys meidän verisuoniterveydelle. Ihan huima suo vaikutus. Ja sitten on koliini tuolla rinnalla. Ja vielä D-vitamiini. Ja täällä sitten vielä mineraaleista jodi ja sinkki. Ja ihan pikkuruinen määrä hiivaa, eli beta-glukaania. Ja nyt se, joka nostaa käden pystyyn ja sanoo, että jes, joka päivä meidän lapset syö tällaiset annokset, niin minä onnittelen. Erittäin hieno saavutus. Minä en ole itse pystynyt tähän omien lasten kohdalla, mutta teiltä voi joku nostaa sen käden pystyyn. Mutta hei, meillä on tähän kuitenkin ratkaisu. Ja minä vielä näytän kuvasta tämän ihan saman. Eli tuossa se näkyy kuvana. Meillä on tähän ratkaisu. Eli Sintsino, skandinaavilainen testipohjainen teknologiayritys, on kehittänyt tähän vastauksen. Jos lapsesi ei saa riittävästi joka päivä näitä ruokia, niin silloin meidän on lähdettävä rikastamaan sitä ruokavalioa hänelle. Se on meidän tehtävä. Se on meidän velvollisuus. Ja meillä on kehitetty tuote, jolla me pystytään varmistamaan välttämättömien ravinteiden saanti. Tästä löytyy 12 erilaista vitamiinia, mineraaleja, se hiivan beta-glukaani, multifai. Sitten löytyy aivan samat. Kahdella kappaleella se ravitset sinun lastasi päivittäin. Jos hänellä on puutteita, tässä. 2 kappaletta. Siitä lähdetään liikkeelle. Itse arvioit sen, mitä lapsesi tarvitsee. Eli tämä on nyt sitä yksilöllisyyttä ja sitä, että me aikuiset pidetään huolta meidän lasten terveydestä. Ja siellä on nyt joitakin, vaikka se beta-glukaani, mikä tulee tuosta pikkuruisesta palasta hiivaa. Niin beta-glukaanihan, sehän tehostaa immuunipuolustusta. Sitten toisille saattaa olla vieras tuo koliini, mitä aikuiset saavat, koliinia saavat kananmunista.
kukkakaalista sitä saa, mutta tollainen määrä sitä pitäisi päivittäin syödä, jotta lapsi saisi sitä. Ja mihin sitä koliinia tarvitaan? Sehän on tuollainen B-vitamiinin kaltainen ravintoaine aivojen kehitykseen. Ihan ykkös tärkeä asia, koliinia. Solukalvojen rakentamiseen. Ja nyt kun meillä on käytössä tsintsinan, omega-3, balance oil lapsille ja tämä tuote, niin silloin me vielä varmistetaan aivojen kehitys, aivojen toiminta, niiden optimaalinen kapasiteetti. Ja koliinilla vaikutetaan myös rasva-aineen vaihto. Yhdellä tabletilla voi aloittaa, jos lapsella on vajaravitsemusta, otetaan 2 tablettia, pureskellaan, imeskellään, ainakin minun suunmakuinen, hyvin miellyttävä maku, ei makea, eikä myöskään semmoinen, niin kuin lapset sanoo useasti, että yök, miten paha. Ei myöskään sellainen, vaikka itse minä aina sanon, että silloin kun on terveydestä kysymys, niin silloin pitää hyväksyä myös vähän pahanmakuisetkin asiat. Ja silloin jos teini tai nuori aikuinen sanoo, että ällöttävän makuinen, ja jos hän on oppinut käyttämään juomaa kaljaa tai lonkeroa tai siidereitä, niin kysyn yleensä, että oliko ensimmäisellä kerralla hyvän makusta vai onko pitänyt totutella siihen. Eli ihan samalla tavalla tämä totuttautumiskysymys. Ja silloin lähdetään hakemaan sitä asennetta tässä näin. Lapsi kiittää, keho kiittää. Ja olen kuullut lapsen, nuoren, murrosikäisen lapsen suusta sen, että onks minulla ollut aivot? Ihan kun siellä olisi ollut vaan sumua tuolla korvien välissä. Et enhän minä olekaan tyhmä enkä laiska. Keskittymiskyky on parantunut. Levollisuus, mieli, mielentila, mielenhallinta on parantunut. Motivaatio uusille asioille. Uteliaisuus on kasvanut. Suosittelen jätä prosessoidut ruuat väliin. Älä kerää niitä sinne ostoskärryyn. Lapsi kyllä tietää, että niitä ei tarvita, kun vanhempi näyttää mallia lapselle. Opeta pienillä askeleilla lasta parantamaan ravitsemustaan. Ja ota Multify käyttöön. Minä olen erittäin innostunut itse tästä tuotteesta. Tämä on huippuhieno ja hyvä uutuus meillä. Minä kaivataan tätä ja tiedän, että markkinoilla ei ole tästä parempaa, tehokkaampaa tuotetta. Kiitos. Hei, kiitos Aila. Ihan mahtavaa tietoa. Mulla on täällä kynä sauhunut, ja niin kuin mä tuonne kirjoitinkin, niin meillä on 4, 11, 13, 18 V-muksut, ja toi kaikki, mitä sä kerroit noista lasten niin kuin käyttäytymisestä, että meilläkin menee muksut, nämä 11, 13 V, varsinkin kun ne menee jääkaapille, niin siellä ei ole mitään hyvää, vaikka jääkaappi on täynnä hyvää safkaa. Liian paljon kattoa läpi sormien näitä, ja tämä tuote on kyllä ihan superhyvä, ollut nyt meidän perheellä käytössä 2 kuukautta ja kaikilla noin lapsilla. Mä näytän tähän loppuun pari juttu, missä löydät lisätietoja, koska tiedän, että monia kiinnostaa, niin mä näytän ne tähän loppuun. Hetki pieni. Eli tämä Multify ensinnäkin, menet sinsino.com, niin sieltä löytyy tämmöinen kuin kauppa, sieltä löytyy kaikki meidän tuotteet ja sieltä löytyy myös tämä Multify.
jos otat irrallaan tällaisen tuotteen, niin tämä on 45 euroa. Tämmöinen premier-hinta, eli jos saat 6 kuukauden tilauksen, tulee aina yksi per kuukausi, niin se on 31 euroa. Tässä on 60 tässä yhdessä paketissa. Täältä löytyy sitten tästä ladattavat kohdasta, löytyy kaikki lisätiedot. Sieltä löytyy muun muassa tuoteselosteet tai mitä ravintoarvot, mitä siinä on. Ja paljon Aila puhuukin tuosta. Löytyy ne just, että mitkä tässä on ollut taustat tässä tuotteen kehittämisessä. Niin kuin Aila sanoi äsken, että se tuote, mikä lapsille laitetaan niin, tai suunnitellaan, niin se on pakko olla hyvänmakuinen, koska se idea on se, että jos se olisi se pahanmakuinen, niin sitä ei lapsi tulisi käyttäneeksi. Ja meillä se ainakin on niin kuin toiminut tosi hyvin. Aila oli hienosti koonnut noi kaikki ravinteet, mitä siitä saadaan, yksi ravintoaineet, ja tästä löytyy itse asiassa sieltä sivustolta, niin jos haluaa katsoa, toi on kyllä huikea määrä, mitä pitäisi kaiken näköistä syödä, jotta voisi täyttää sen tarpeen. Toinen tapa ottaa on tämmöinen aloituskitti, se on 62 euroa, siinä tulee 2 pakettia, ja sitten se on tosiaan se 6 kuukauden tilaus, 31 euroa kuussa. Tämä on se edullisin tapa tilata toi Multify. Se, mitä mä suosittelen kanssa, toi Balance Oil, siitä ei puhuttu nyt, se ei ollut tämän Zoomin teema, mutta aina alkuun puhui tuosta meidän mittaukseen perustuvasta konseptista, eli me voidaan testata rasvahappojen määrä ja suhde kehossa, ja mä oon sen itse tuon testin tehnyt muutaman kerran mun lapsillekin. Suosittelen ainakin aikuisille tehtäväksi, koska toi poistaa sitä mututuntumaa tosi paljon ruokavaliosta. Tämä Tutti Frutti on nimenomaan lapsille suunniteltu, eli on Tutti Frutin makuinen niin kuin toi Multifykin. Muistutus myös, että Multify muuten, tämä käy aikuisille, eli meidänkin 4-vuotias ottaa 1, nämä 11-13-vuotiaat pojat ottaa 2, ja sitten tässä annostuksessa lukee, että yli 18-vuotiaat aikuiset 1-4. Eli näitä voi aikuisetkin käyttää. Toki meillä on aikuisille tuo Extend-tuote, mikä on suunniteltu nimenomaan aikuisille ja nuorille, mutta aikuisetkin tietty voi tuota tuotet käyttää. Pimppa-asia, meillä on asiakaskampanja ensi viikon keskiviikkoon saakka, eli 17.7. asti. Jos ostaa minkä tahansa tai tilaa tämmöisen tuotekitin, joko nyt kaikki ne pakettituotteet tulee kerralla, tämmöinen prepaid tai sitten tämmöinen premier-tilaus, mistä äsken puhuin, niin 6 kuukauden tilaus, niin saa kaupan päälle pitkä veresokeritesti, HbA1c-testi, eli tämä on tosi tosi tärkeä aihe, niin kuin Aila puhui tuosta diabetes 2. Tämän testin tarkoitus on nimenomaan saada ihmiset huomaamaan, onko esimerkiksi, mikä se veresokeritaso on. Joo. Ja tähän liittyy lisäksi tämmöinen elintapakysely. Oho. Eli ootas, mä laitan Paavo sut vähän täältä hiljaa. Noniin, lähtikin jo. Koska tämä testi ei tietenkään kerro koko totuutta, vaan se, että sä pystyt vastaamaan tuommoisen testikyselyyn, niin se on tosi tärkeä asia. Se antaa niinku semmoisen kokonaisvaltaisen kuvan. Mutta tosi hyvä tämmöinen asiakaslahja, ja tosiaan ensi viikon keskiviikkoon saakka tuommoinen voimassa. Mutta hei, kysy ehdottomasti. Tässä jäi niin paljon asioita kertomatta varmasti, ja Ailakin olisi voinut jatkaa vaikka kuinka paljon. Niin kiitos sulle, Aila. Kiitos kaikille, kun jäitte linjoille. Vähän meni pitkäksi, mutta asia on tärkeä, niin sallittakoon se. Mutta kysy ehdottomasti siltä, joka tänne kutsuu, että mistä löytyy ja miten saa ja niin päin pois, kun niitä ei ehtinyt tässä tarkemmin käydä läpi. Minä kiitän kaikkia mielenkiinnosta. Meillä tulee näitä aina silloin tällöin näitä tuote tämmöisiä esittelyitä ja kutsu käy silloin, kun seuraava tulee. Ja mä toivotan loistavaa heinäkuun jatkoa ja aurinkoista kesää kaikille. Kiitos, kun osallistuit. Moikka, moi. Kiitos, moikka. Noi, kiitos Aila, moi. Moi.